Yleisesti kuvitellaan, että me elämme maapallolla. Mutta näin avaruudessa tarkastelemme elämää meripallolla. Elokehän kannalta meret ovat yhtä lailla monimuotoisuuden kehtoja kuin metsätkin. Tämän elokehän hiilenkierrossa meret ja metsät ovat molemmat tärkeitä. Meret ovat yhteisiä. Osa koko elävää maapalloa. Vesihän on paitsi vanhin voitehista myös kulkureiteistä ikiaikaisin. Näitä yhteisiä meriä on aina haluttu myös hallita eri imperiumien toimista. Suomi on perinteisesti tukenut ajatusta Itämerestä rantavaltioiden ja muiden maiden merien käytölle yhteisenä rauhanmerenä. Virossa tunnutaan Itämeren turvallisuuspolitiikkaa punnittuvan kokonaan toisista lähtökohdista. Viron presidentin Thomas Henrik Ilveksen mielestä EUn yhteistä puolustusta ei voi millään verrata Naton kaltaiseen sotilasliittoon. Hän pitää Natoa Baltian maiden ainoana todellisena turvatakuuna. Suomea tai Ruotsia ei haluta neuvoa liittoutumiskysymyksissä. Kun me vaatamme julgeolekun geografiat, se on väga selge, että koko piirkonnan julgeolek oleks oluliselt tugevam kuin Länemeri oleks sellainen, niin kuin roomalaiset nimettäisivät Vahemerta, Mare Nostrum, meidän oma. Presidentti Ilves tekee virallisen valtiovierailun Suomeen ensi viikon alussa. No ensimmäisen kerran, kun mä katsoin sen silloin iltasilla, niin minä koppasin kynään kätteen ja kirjoitin muistista ylös, että mitä tuo Viron presidentti sinne sanoi siinä MTV3 uutisissa. Koska minusta se on niin hämmästyttävä puheenvuoro häneltä. Semmoinen rauhallinen, tasainen tapa puhua ja hyvin virallinen haastattelu. Se oli hyvin lepposti siinä. Sitten tulin semmoiseen tulokseen, että se ei voi puhua niin kuin tavallaan tuo Ilves ei ole tuo viestin tekijä. Se on viestin tuoja. Mutta kuka tuo viestin kirjoitti? Ilveksen suu. Tämä olisi minun mielitunne ensimmäisen kerran. Ja sitten se on niin kuin ihan hito järkyttävä asia, jos se rupeaa pohtimaan, että verrata Nato on Rooman imperiumi, joka hallinnoi Välimertä. Eli imperiumi, hallinnointi. Ja puhua siitä, että Suomi ja Ruotsin tulisi liittyä tähän imperiumiin, joka hallinnoi Itämertä, kuten Rooma hallitsi Välimertä vaikka. Niin kuin Ilves sanoi tuossa uutispätkässä. Minusta se on kerta kaikkiaan, se on niin kuin sodan kieltä. Mulle tuli ensimmäinen, että nyt puhutaan niin kuin sodan sanasta on tuo. Se on ensimmäinen laakka siihen, että on niin kuin, sotahan ei syty sillä tavalla, että se niin kuin yksi-kaksi pamahtaa tuolla. Se rakennetaan. Ja tuo on sitä sanasta minun mielestä, jos aletaan puhua, että jotakin merta hallitaan, niin kuin Rooma hallitsi Välimeren. Entäs sitten, kun on semmoisia valtioita, jotka ei kuulu Natoon, muun muassa Venäjä, jolla kumminkin on Itämeren ranta, joka on Itämeren rantavaltio, jolla pitäisi olla läpikulku Tanskan salamien kautta isolle merille, Atlantille ja sitä kautta maailman muille merille. Pannako sulku Venäjän kululla Itämerellä Ilveksen puheen mukaan? Järkyttävä ajatus.